Tadam! Raapodin jakso 304. Aiheena tänään MMT. Päästäänkö me vihdoinkin tämän lyhenteen kimppuun? No vihdoin päästään ilmeisesti. Ja huomatkaa, että tämä ei ole Niilo T, NNT tai NMT, Niilo Matti Tiilo Tauno, vaan siis Matti Tauno, MMT. TNT, jotain räjähtävää, niinkö? No siis jotkut on kyllä sitä mieltä, että tämän voisi räjäyttää tämän modernin rahateorian, eli Modern Monetary Theory, joka ei ole välttämättä ihan hirveän vanha, mutta se on ainakin niin kuin ajatukseltaan aika kutkuttava. Mutta kannattaako meidän syöksyä suoraan tuommoiseen teoriaan ihan alussa, että puolet tyypeistä tipahtaa pois? Mä olen pitkään aikaa kokeiltu jotain kunnon tarinaa. No, pitäisikö meidän iskeä semmoinen kunnon tarina tähän alkuun, että saadaan veri kiertämään ja niin sanotusti tämmöinen icebreakeri. No hei. Jäämurtajat on aina hyviä. Kokeillaan. Tehdään tämmöinen fiktiivinen tarina 2 lapsesta. Okei. Sanotaan, että niiden nimet on vaikka Olli ja Sanna. Sä oot tosissaan. Saiko nyt? Okei, hyvä. Mennään. Joo. Joo, ja Olli ja Sanna, ne asuu samassa pihapiirissä ja leikkii siellä. Ja tiedätte varmaan semmoisen kerrostalon ja siellä on keskellä pihapiiri. Ja sitten siellä leikkialueella, niin siellä on 2 hiekkalaatikkoa. Tarkkarajaista hiekkalaatikkoa. Okei. Ja usein käy sillä tavalla, että Olli leikkii toisessa ja Sanna toisessa. Okei. Ja Olli tämmöisenä penanttina kaverina, niin se on siellä hiekkalaatikossa. Hän on kova tekemään tämmöisiä hiekkakakkuja. Hän kutsuu niitä paketeiksi, antaa niille lyhenteet. Okei. Että tämä paketti ja tämmöistä, mutta Olli on sen verran tohelokaveri, että ei ne paketit pysy kasassa. Että vaikka kuinka hän kasaa niitä kakkuja ja kääntää ne ympäri, niin aina ne hajoaa. Okei. Ei toimi. Ei. Mutta itse pintaisesti hän imuroi vähän niin kuin ihmishuuverina sieltä piha-alueet sen hiekkalaatin ulkopuoleltakin lisää hiekkaa sinne hänelle hiekkalaatikkoonsa ja tekee niitä kakkuja, joita hän kutsuu paketeiksi. Niin just. Mutta kaikki ne lopulta niin kuin räjähtää, mutta se kun sitä hiekkaa imetään sinne ulkopuolelta koko ajan, niin siitä tulee iso semmoinen vuori. Niin. Että se ei enää näytä hiekkalaatikolta, vaan se on enemmän sellainen hiekkavuori. Joo, hiekkakasa. Kyllä. No sitten siellä pihan toisella puolella se Sanna siellä omassa hiekkalaatikossaan. Hänellä on vähän eri tyyli leikkiä. Hänellä on lapio, hän viskoo sitä hiekkaa vasemmalle ja oikealle, ihan surutta. Okei. Koko aika vasemmalle ja oikealle, ulos sieltä laatikosta. Okei. Ja hänen laatikossaan alkaa pikkuhiljaa sitten toi hiekkapinta vajenee ja siitä tulee sellainen kuoppa ja lopulta ihan oikeasti kraateri. Oho. No, mitä semmoisessa tilanteessa tehdään, kun et sä sitten enää voi heittää hiekkaa ulos? Kaikki tietää, että hiekkalaatikko, missä ei hiekka, niin se ei toimi. No se ei ole hiekkalaatikko. No se ei toimi enää hiekkalaatikkona. Niin. No Sanna siellä sitten kotkan katsella pälyilee, että mitä tässä nyt voisi tehdä. Niin hän näkee sen Ollin siellä toisella hiekkalaatikolla, missä on se älytön vuori. Niin. Hän tylyttää Olli, että Olli, nyt kannat sitä hiekkaa sieltä laatikosta tähän mun laatikkoon. Olli yrittää vähän saada topputella sitä Sannaa, että hei, eikö me voitaisiin nyt leikkiä, että tää on mun laatikko ja toi on sun laatikko. Joo. Mutta Sanna on sen verran vaativa tyyppi, että lopulta Olli vaan kantaa sankokaupalla sitä hiekkaa sieltä omasta laatikosta, missä hän ei niitä kakkuja saanut valmiiksi sinne Sannan laatikkoon ja sitten jatkuu sitten päivästä toiseen. Ja Sanna edelleen jatkaa sitä hiekan heittämistä sinne ympäristöön. Kyllä. Eli Olli kantaa hiekkaa sinne Sannan niin kuin kraateriin ja Sanna jatkaa sitä hiekan heittämistä ulos sieltä kraaterista sinne ympäristöön. Kyllä. Tällä tavalla se tämmöinen fiktiivinen leikki jatkuisi päivästä toiseen siellä pihan leikkialueella, mutta mitä me opitaan tämmöisestä tarinasta? Opittiinko me tästä nyt yhtään mitään? En mä tiedä. Niin. Et se, joka säästää ja vähän niin kuin sillä paketoi ja on vähän insinöörisluonne, niin sillä on paljon hiekkaa ja sitten se toinen, niin, joka viskoi sitä ympäriinsä, niin sitten loppuu se hiekka. Ja sitten kun sieltä, jolta loppuu se hiekka, niin se sitten vaatii siltä, jolla on sitä hiekkaa, että raudapa sitä sun hiekkaa tänne näin ja että mulla on hiekkaa ja mä voin jatkaa tämän hiekan heittelemistä tänne periferiaan. No tämmöisen pienen vertauskuvanollisen analyysin tästä ehkä voisi tehdä, mutta tämä oli vain tarina. Tämmöinen tarina tähän alkuun, että me
voidaan nyt syöksyä tähän MMT:n kiehtovaan maailmaan. All right. Hetkinen, tässähän on rajapintaa kuules. Onko? On, taitaa olla. Tai kuulijat päätelkö itse. Moderni rahateoria ja tällaisena alustuksena tähän, niin kysymys kuuluu, että onko velan määrällä niin kuin väliä? Tällaista on nyt niin kuin tämän MMT:n, modernin rahateorian puitteissa tällaisia kysymyksiä on alettu esittämään. Onko velalla mitään väliä? Valtiohan voi printata sitä rahaa niin paljon kuin huvittaa ja niin kuin maksaa sillä kaikki, mitä poliitikot haluaa. Niin ainakin suvereni valtio, joka pystyy kontrolloimaan sitä omaa valuuttansa. Niin, joo. Siis suvereni valtio, sillä on oma valuutta, sillä on oma keskuspankki niin, ja oma valtionkonttori, joka siis hallinnoi näitä asioita, sehän voi niin kuin vaan todeta, että hei, että poliitikot haluaa sitä ja tätä ja niin ei kun tuosta noin otetaan syveravaruudesta miljardia ja laitetaan haisee. Niin, totta kai. Niin kauan kuin printterissa on mustetta ja paperia, niin sieltä tulee raha ulos. Niin, ja jos korot nousee, niin tiedätkö mitä? Printataan lisää rahaa. No niin, se on ratkaistu. Se on ratkaistu. Siis, mutta mennään nyt tähän ajatusmaailmaan, kun me ollaan tällainen yltiöluteraanilainen kansa, joka on velastaan niin kuin vähän huolissaan, mutta kuitenkin niin tällaisia äänenpainoja nyt kuuluu ja varsinkin niin kuin nykyisen vasemmistohallituksen riveistä, ei kaikki, varsinkaan nyt niin kuin vaalien edessä, kun on hiffattu, että jos sä sanot, että nyt täytyy velka jotenkin laittaa pantaa ja tehdä sille jotain, että sillä saa ääniä, niin siellä myöskin ihan paradoksaalisesti niin ihmiset, jotka on sitä velkaa ollut synnyttämässä, niin on yhtäkkiä puhu siitä, että nyt ollaan huolissa velasta. Mutta joka tapauksessa Jenkkilässä tämä niin kuin demokraattien vasenlaita Bernie Sandersin johdolla, joka siis tämä porukka, joka vastaa kokoomusta niin kuin täällä Suomessa, niin on alkanut puhua tällaisesta massiivisesta velanotosta ja se raha käytettäisiin niin kuin siihen, että kaikki jenkkiläiset saa niin kuin terveydenhoidon niin kuin valtiolta ja sitten sellainen massiivinen investointi tällaiseen Green New Dealiin, jolla kangetaan niin kuin USA:n Amerikat pois fossiilisesta uusiutuvaan. Siis näin. Siis niin, hyviä tarkoituksen periä, eikö? Niin, eli periaatteessa löytyy käyttökohteita, mutta nämä vaati sitä, että periaatteessa kaikki budjettirajoitteet, mitä valtiolla on, niin rajoitettaisiin ja oikeasti kunnolla pistettäisiin haisee. Juuri näin, koska sullahan on se seteli, millä sä voit painaa sitä rahaa. Joten onko tämä niinku noituutta vai tiedettä? Se ainakin tiedetään, että tämä ei ole ihan hirveän vanha tämä Modern Monetary Theory. Ensimmäinen tekstikirja, missä tämä teoria on niinku kirjattu auki ja sieltä löytyy varmasti kaavojakin, ei huoli, niin julkaistiin tässä vuonna 2019, eli 3 vuotta sitten. Ja kyllähän se niin on, että tällaiset Buffettit vihaa tätä koko asiaa ja sitten jostain Australiasta löytyy tällainen niin kuin MMT-puolesta puhuja, joka on nyt sitten ollut tässä taustatekijänä. No, mutta jos se on kirjassa, niin eikö se nyt ole sitten jo aika fakta? No sehän voisi olla. Mutta sinänsä kirjoja on aika monenlaista ja aika moni niistä on... Meinaat se satukirjoja? Niin, ja ristiriidassa keskenään. Mun kantahan on vähän tämän tyyppinen, että twiittasinkin tästä, että se, että poliitikot vastaisivat keskuspankkitoiminnasta tai rahapolitiikasta olisi sama kuin jos lapset vastaisivat keksipurkista. Tässä on niin kuin tällainen ikuinen ongelma, että eikö tässä niin kuin MMT:ssäkään olisi niin kuin muka mitään rajoitteita. Joten nyt selvitetään tämä asia. Moni teistä varmaan miettii, mitä ihmettä tämä tällainen niin kuin MMT nyt on. Niin avataan tämä, niin kuin, mitä tämä niin kuin käytännössä tarkoittaa. Siis näiden niin kuin, siis, jotka ovat siis pro-MMTtä. MMT ehdottaa, että maan, jolla on oma valuutta, ei tarvitse olla huolissaan velkamäärän kasvusta, koska se voi aina lainausmerkeissä tulostaa lisää rahaa korkojen maksamiseksi. Joten ainoa rajoite kulutukselle, eli siis
niin tässä ei puhuta edes investoinneista, mutta siis puhutaan nyt sekä kulutuksesta että investoinneista, niin ainoa rajoite tälle tekemiselle, tälle niin kuin rahan printtaamiselle on sitten niin kuin inflaatio. Koska siinä tuli jo vähän niin kuin tämä ensimmäinen aika helvetin iso, tosi iso naula tähän arkkuun, mutta yritetään nyt vielä niin kuin kärrätä tämä aihepiiri tuosta yli. Ainoa rajoite tälle kulutukselle tai rahan printtaamiselle on inflaatio. Se pointtihan on se, että jos EKP nyt printtaisi niin kuin 15-kertaisen määrän euroja, mitä niin kuin maailmassa on ylipäätänsä, niin se on selvää, että se on vähän niin kuin kysynnän ja tarjonnan laki. Että jos sitä yhtäkkiä tarjotaan hirveästi, niin sille ei ole enää niin paljon niin kuin arvoa kuin jos sitä on vähemmän. Rahan kanssa on ihan sama juttu. Ja silloin, kun rahan arvo laskee, niin puhutaan inflaatiosta. Eli kun rahan ostovoima laskee, niin se on sitten sitä inflaatiota. Ja tässä kun MNT-läisetkin toteaa, että se voi lähteä laukalle, mikäli julkinen ja yksityinen sektori kuluttaa tai investoi liian paljon. No niin, leikataan vaan yksityinen kulutus pois, että valtio pääsee kuluttaa niihin omiin valitsemisen kohteisiin. Mutta tässä kuitenkin on siis tällainen niin kuin rajoitin tässä niin kuin modern monetary theoryssakin. Eli joo, hei, ei huole häivää, printataan vaan lisää fyrkkaa, tehdään kivoja juttuja, paitsi jos inflaatio. Niin tämä määritelmä jatkuu niin kauan, kun tekijöitä riittää ja tuotantokapasiteettia kysynnän tyydyttämiseksi on, että et ei synny näitä pullonkauloja talouteen, jotka siis synnyttää tätä inflaatiota, niin kauan kun näitä tekijöitä riittää, Suomessa ei riitä, tuotantokapasiteetti kysynnän tyydyttämiseksi on, valtio voi kuluttaa niin paljon kuin haluaa ylläpitääkseen työllisyyttä ja päästäkseen tavoitteisiin esimerkiksi ilmastonmuutoksen osalta. Tarviiko valtiolla olla mitään budjettejakaan enää, että se vaan katsoo yhtä lukua, mikä on inflaatio ja voiko painaa Mutta huomaatko, miten niin kuin ajankohtainen tämä asia on ja miten niin kuin, kun sä alat kelaa tätä, että tämähän tuntuu aika, tässä on niin kuin monta tällaista kulmaa, jota nykyään kuuluu tässä poliittisessa retoriikasta, varsinkin hallituksen suunnalta. Vaikkei ne ehkä sanokaan tätä lyhennettä, mutta aihepiiri on siellä kyllä. Joten onko tämä niin kuin vasureiden märkä päiväuni, on kysymysmerkki. Tavallaan, mutta MMT:ssä verotusta, siis jota taas niin kuin tämä oikeistolaita niin ei välttämättä tykkää, niin MMT:ssä verotusta ei harrasteta sitä varten, että nämä niin kuin lainat ja tämä niin kuin rahan printtaaminen maksettaisiin jollain tavalla jossain vaiheessa pois, vaan se on lähinnä tällainen niin kuin haittavero ja eriarvoistumisen niin kuin jarru, tämä verottaminen. Eli verotetaan niiltä, jotka saa liikaa fyrkkaa, että niistä ei tule liian rikkaita niin, että kaikki olisi niin kuin tasapuolisesti yhtä köyhiä. Tai siis, niin kuin, miten se nyt sanoisi? No vaikka keskituloisia. Keskituloisia, joo. Sanotaan niin se ei ole niin leimaava. Tämä on niin kuin se logiikka. Verotus ei ole edes se ei ole enää relevantti tämän asian osalta, minkään velkahuollon osalta. Se ainoa jarro, ainoa vauhtirajoitin on inflaatio. Näin. Ja nyt lisäksi sitten tämä MMT:llä on niin kuin pitkät juuret, ne menee niin kuin tässä niin kuin finanssiteoriassa tuonne niin kuin vuoteen 1 ja 2 ennen nakkisotia. Ja myöskin tämä Keynes, joka nyt on tällaisen niin sanotun taloustieteen valtavirran peruspilareita, niin hänkin on puhunut tällaisesta paradox thriftistä, että kun lama tulee, yksittäinen perhe voi vetää vyön kireämmälle ja säästää. Eli nyt kun lama tulee, niin kuin me ollaan Rahapodissa sanottu viimeiset 2 vuotta, myykää niin kuin turhat hiloavitkuttimet hemmettiin, kerätkää taistelukassaa, säästäkää sähkössä, säästäkää korkokuluissa, jotka lähtee laukalle, eli ottakaa se kiinteä korko silloin 2 vuotta sitten, kun mainittiin ja näin. Niin tämähän onnistuu yksittäiseltä perheeltä, mutta koska niin kun yhden kulutus on toisen tulo, niin talous kokonaisuutena ei voi tehdä tätä ilman, että ajaudutaan lamaan. Koska jos kaikki tekee näin, eikö niin? Ja usein tekeekin, että siitähän se lama oikeastaan tulee, että kaikki näkee, esimerkiksi tänään katsottiin jotain, oliko kuluttajaluottamuksesta ja yrittäjien luottamuksesta, niin se rupeaa olemaan kaikkien aikojen alhaisimmassa arvossaan jo
tällä hetkellä, että hirveästi semmoista fiilistä, että nyt oikeasti painetaan niin ostonappiin pohjaa, ostetaan jotain kestäkulutusjuttua, niin ei tällä hetkellä ole. Että kun kaikki vähän edes vähentää samaan aikaan, niin siitä tulee pienistä puroista isot virrat ja se rupeaa näkyä sitten niin kuin kansantalouden tasolla. Ja itse asiassa se näkyy jo näissä tekkiyhtiöissä, kuin Apple tai Amazon tai Meta tai mitkään muut. Siellä siellähän on siis joku Meta, siis Facebookin niin kuin, emoyhtiö, niin sen arvohan on tippunut 70% huipustaan. Ja se syy on se, että siellä on niin kuin ilmeistä, että vaikka kuluttajamäärä Facebookissa niin kuin edelleen on snadisti kasvaa, niin se niin kuin earning per käyttäjä niin kuin laskee, koska mainostulot. Mutta Timo Harakka teki hyvät kaupat, kun myi ne domainit silloin, kun Metalla oli vielä rahaa. Niin. Ehkä hänkin oli tähän vaikuttamassa. No ei, mutta siis, ja tässäkin taustalla on toki siis Apple, joka on niin kuin laittanut laitteisiinsa tällaisen eston, että ihan kaikkea tietoa käyttäjistä ei niin kuin myydä tuonne niin kuin secondary-markkinaille, esimerkiksi Facebookille, niin että se pystyy kohdentamaan mainoksia sen mukaan, että kun sä istut vessassa, niin se myy sulle vessapaperia, vaan että vähän niin kuin hillitään sitä hommaa. Et toki tämä lyö niin kuin tähän Metaan ihan erkkinä, mutta kokonaisuutena koko niin kuin tämä FAANG-yhtiöperhe, niin siellä on niin kuin merkkejä nyt siitä, että kuluttajalta loppuu rahat ja kuluttajat alkaa vetää nyörin tiukemmalle ja näin ollen niin myöskin mainostulot alkaa laskemaan. Eli Paradox Thrift, kun lama tulee, yksittäinen perhe voi säästää ja pitää itsestään huolta, että se pärjää ja pysyy hengissä, mutta jos kaikki tekee näin, niin sitten tulee lama, joten valtio voi kuitenkin ehkäistä lamaa, koska se voi laittaa rahaa ihmisten taskuun, niin siis ihan konkreettisesti valtiolla on tällainen mahdollisuus ja kuluttaa vapaasti. Eli siis periaatteessa niin tällainen, jos me puhuttaisiin tässä yhteydessä investoinneista, niin tähän alkaisi niin kuin kuulostaa jo vähän tutulta niin kuin meidänkin kannalta, että me ollaan puhuttu siitä, että lama on, niin kuin, että nyt kun tämä lama tulee, niin, ja meillä on velkaa ihan hemmetisti, niin tässä tulee sellainen jääkausi, että me ei pelkästään voida käpertyä, vaan meidän on pakko hakea tehokkuutta niin kuin julkiselta puolelta, siis tehokkuutta, vähemmän kustannuksia, enemmän laatua ja sitten investoida talouden kasvuun. Ja tämä nyt on vähän niin kuin epäortodoksina, tällä ei tuskin saa mitään ääniä mistään, mutta on pakko uskaltaa investoida siihen, että talouden tuottavuus paranee. Muuten me ollaan tässä montussa niin kuin 10 vuotta. Toi on tosi boring, koska tämän MMT mukaan niin valtio voi panna vaan tallan pohjaa ja kuluttaa siinä tilanteessa ja hyppää siihen yksityisen kulutuksen sijaan pitämään sitä toimeliaisuutta siellä valtiossa pystyssä. Niin, näinhän se on. Ja MMT:ssä ei myöskään uskota siis tähän, että taloutta ohjataan laskemalla ja nostamalla korkoja. Eli siis tämäkin asia on, niin kuin, eikö tämäkin kuulosta vähän tutulta? Eikö viime aikoina jollain tavalla ollut kyse puhetta siitä keskuspankkiin, kun se nostaa korkoja, niin se ei ole niin kuin hyvä juttu. Se on vaan sotkettu siihen, että nyt kun inflaatio on niin kuin sylissä, niin ne korot on pakko nostaa, mutta MMT:ssä ei uskota siihen, että taloutta ensisijaisesti ohjataan laskemalla ja korottamalla korkoja, vaan MMT:ssä luonnollinen korko on 0 ja kaikki poikkeamat nolla korosta niin on tällainen lahja sijoittajaluokalle. Eli tämä on niinku syvästi niinku vasemmalle kallellaan olevaa tämä niinku MMT ainakin näin pintapuolisesti. Nyt mä alan ymmärtää tämän, koska jos tämä oli 3 vuotta vanha teoria ja se tehtiin vähän niin kuin nollakorkoympäristön aikana, niin että okei, koska eihän tämmöistä olisi varmaan syntynyt, sanotaan nyt 10 tai 15 tai 30 vuotta sitten, koska semmoinen asia kuin nollakorko, niin ei sitä ollut. Aina se riskin hinta näkyy siellä jotenkin. Tässä puhutaan nollakorosta, tässä puhutaan sijoittajan luokasta, tässä puhutaan siitä, että korolla ei näitä asioita ohjata. Tässä puhutaan siitä, että taloutta ohjataan finanssipolitiikalla. Eli kun on finanssipolitiikka, siinä päätetään siitä, että mihin rahat menee ja mistä ne otetaan, niin rahapolitiikalla säädetään sitä, että mikä on se rahan hinta, niin MMT:ssä niin kuin tämä
tankkerin peräisin ei ole se korkopolitiikka, vaan se on tämä finanssipolitiikka, eli säädetään sitä, niin että miten paljon investoidaan, ja sitten kun inflaatio lähtee nousulle, ne investoidaan vähän vähemmän, ja sitten toivotaan. Eli keskuspankki on tässä kuviossa pelkkä tulostin yksikkö, tämmöinen painotalo sille valtiolle, jonka tehtävä on niin tuottaa lisää polttoainetta tälle valtiolle, jotta valtio pääsee sitten kuluttamaan. Juuri näin. Eli heti kun valtiokonttori tarvitsee fyrkkaa, niin keskuspankki antaa sitä kirjoittaa sinne IBAN-tililleen, että 1 miljardi euroa, ja sittenhän se siirretään sieltä valtiokonttoriin. Sitten valtiokonttori tekee sitä, mitä poliitikot on päättänyt, että tehdään. Ja mun mielestä tämä on niin kuin, siis tämä MMT on äärimmäisen mielenkiintoinen, kun tässä on niin kuin monta tällaista niin kuin tällaisia sanoja, niin kuin buzzwordeja, mihin törmää niin kuin nykyisessä julkisessa keskustelussa. Tässä puhutaan inflaatiosta, tässä puhutaan siitä, että lainamäärällä ei ole merkitystä. Tässä puhutaan siitä, että niin kuin keskuspankkien ei tulisi niin kuin pyrkiä ohjaamaan taloutta koroilla. Tässä puhutaan nollakoroista. Tässä puhutaan tällaisesta määrällisestä elvytyksestä tavallaan. Että otetaan, niin kuin määrällisessä elvytyksessä on ollut kyse, niin otetaan sitä rahaa niin kuin seinästä ja ostetaan, imuroidaan markkinoilta kaikki valtioiden niin kuin lainapaperit pois ja pakotetaan se ihmiskunnan oikea aikaan saama niin kuin varallisuus hakeutumaan jonnekin muualle. Jossa taka-ajatuksena se, että se menee investointeihin, eli siis reaali-investointeihin, että talouteen investoidaan siihen, että oli sitten kyse palvelusta tai tuotoista, niin saadaan aikaiseksi enemmän vähemmällä. Mun mielestä tämä on niin kuin siinä mielessä todella niin kuin ajankohtainen ja se tavallaan koskettaa montaa alaa. Ja vähän niin kuin tuntuu siltä, että tämä on niin kuin tässä uudessa ympäristössä, missä 14 vuotta on harjoitettu määrällisiä elvytyksiä, missä koronatukipaketit, jotka sinänsä oli ihan perusteltuja, niin survottiin vielä nekin markkinoille. Ja niin kuin ollaan tavallaan niin kuin alettu selittää sitä niin kuin tilannetta, mihin ollaan jouduttu. Eikä välttämättä nyt niin, että ollaan niin kuin pitkällisen opiskelun ja analyysin niin kuin lopputulemana päädytty tällaiseen teoriaan, vaan enemmänkin näin, että niin kuin empiirinen tutkimus, että hei, maailma näyttää tältä, miten me selitetään tämä tieteellisesti. Eikö tähän MMT:hen kuulunut vielä tämmöinen työllisyyteen liittyvä ehkä tempputyöllisyysjuttu, että silloin kun on lama ja silloin oikeasti ihmisiä jää työttömäksi yksityiseltä puolelta, niin valtio työllistää nämä kaikki, että olisi niin kuin täystyöllisyys koko aika, että siihen käytetään rahaa. Ja sitten taas, kun suhdanne kääntyy sillä tavalla, että tulee ns. Korkea suhdanne ja yksityisellä puolella yritykset haluaa työvoimaa, niin siinä vaiheessa valtio oikeastaan niin kuin luopuisi osasta näistä työvoimastaan yksityiselle puolelle. Ja sitten taas, kun tulee seuraava lama tai taantuma ja porukka irtisanotaan, niin se olisi taas siellä vähän niin kuin käsialla ottamassa ne vastaan. Joo, ja tässähän on niin kuin ihan oikeita yhteneväisyyksiä niin kuin Maynard Keynesin tulokulmaan, että niin kuin valtion tulisi toimia tällaisena vastapainona niin kuin talouden sykleissä, että kun alkaa menee lujaa, niin aletaan vähän niin kuin kiristää sitä niin kuin rahapolitiikkaa ja finanssipolitiikkaa, tai siis finanssipolitiikkaa, ja kun alkaa menee huonosti, niin sitten niin kuin kaasutetaan sitä finanssipolitiikkaa. Eli siis käytännössä investoidaan, niin kuin laitetaan niin kuin kaiken näköistä niin kuin bisnestä liikenteeseen, kun ollaan niin kuin ikään kuin montussa. Ja varmaan paljon aggressiivisemmin kuin näissä muissa tämmöisissä keynesmäisissä malleissa, missä on niitä rajoitteita, koska tässä ei kuitenkaan ollut niin paljon niitä rajoitteita. No ei ollut, paitsi se piru vie inflaatio. Koska tänähän tämä MMTkin sanoo, että se ainoa rajoite on inflaatio. Ja nyt sitten, jos nyt puhuu meitä viisaampien kanssa, niin nehän sanoo, että tämä inflaatio, mikä meillä on tätä niin kuin syyllistetään niin kuin, periaatteessa tätä kriisiä, mitä Putin on sanonut aikaiseksi. Eli tämä on sodan takia, tämä ei ole sellainen normaali inflaatio. Niin, tämä on väliaikainen, siis niin kuin alaviitteenä, eli toisin sanoen tämä on niin kuin väliaikainen, että kunhan se sota loppuu, niin kaikki on hyvin. Ja tämä on nyt mun mielipide. Mun mielestä tässä niin kuin kuitenkin on kyse siitä, että tässä on 14 vuotta rakennettu tällaista niin kuin ruutiluolaa. Eli ollaan kannettu niin kuin sellaista dry powderia, se mustaa sitä, mitä kiinalaiset keksi. Mustaa ruutia. Mustaa ruutia, siis silloin niin kuin 4000 vuotta sitten, niin
tai mitä se nyt oli, sitä on kannettu niin kuin, sankoin joukoon tällaiseen niin kuin luolaan, ja nyt sitten niin tämä sota, minkä tämä Mulkvisti niin kuin pisti alulle, se on sitten synnyttänyt tällaisia lapsia, siellä on sellainen lapsi kuin sähkön hinta, energian hinta, ruoan hinta, nousevat korot. Nämä neljä lasta juoksee tällaisen tähtisädetikun kanssa siellä ruutiluolassa ja ajaa toisiaan takaa. Ja nyt sitten jotkut voi sanoa, että toihan on vähän huolestuttavaa ja että niin kuin, tämä inflaatiohan nyt sitten, niin kuin, koska nämä skidit on olemassa, niin tämä inflaatio on niin kuin totta ja ne on olemassa ja näin oli inflaatio, mutta mä väitän, että tämä on niin kuin vaan se kipinä, joka on sitten synnyttänyt tämän niin kuin trendin kääntymisen niin kuin paljon fundamentaalisemmin kuin mitä me niin kuin välttämättä ymmärretään. Ja se on ihan ok. Tässä olla mukaan ihan eri mieltä, mutta jotenkin musta olisi kummallista, että jos 14 vuotta ollaan kammettu hehtaarin lukemaltaan 30 000 miljardia taalaa, euroa ja jeniä finanssijärjestelmään. Hiekkalaatikolle vai? Niin, hiekkalaatikolle, niin musta olisi kummallista, ettei se niin kuin meinaisi missään mitään. Että siinä mielessä, tässä me nyt ollaan. Se inflaatio ei välttämättä, ottamatta kantaa siihen, että onko se pitkä tai lyhyt tai väliaikainen tai ikuinen tai mitä ikinä. Siis historiassa niin inflaatiohan tekee sellaisia yhtäkkisiä piikkejä, sitten joutuu vaan niin kuin resetoimaan se koko systeemi. Mutta nyt kun me ollaan tässä, niin sovitaanko nyt sellainen juttu, että ei edes modern monetary theory tue sellaista löyhää rahapolitiikkaa tässä ympäristössä, joko? Eli nyt pitää pidättäytyä tästä. Tämä voidaan ottaa ehkä käyttöön, mutta ei nyt. Ei. Et jos me aloitetaan niinku tyhjältä pöydältä, niinku mietitään sellaista maailmaa, missä ei ole sotia ja talous hyrrää sillain niinku sopivalla asteella ja korko on jossain 2% ja kaikki on niinku about-tirallaan ok, niin siitä jos siirryttäisiin tällaiseen MMT:hen, niin sitä voisi harrastaa just siihen pisteeseen, että se inflaatio alkaa nostaa päätään. Ja sitten sitä pitäisi niinku jarruttaa. Ja mä niinku pahoin pelkään, että tässä MMT:ssä on kyse just siitä, että kun sä sitten siirryt siihen, kun sä teet sen loikan sieltä nykyisestä niinku keskuspankkiohjautuvasta niinku rahapolitiikasta tällaiseen niinku hurlum hei-meininkiin, niin mä luulen, että siitä tulee niin inflaatiosensitiivinen siitä asiasta, että se on niin kuin käytännössä, se periaatteessa ei loppupeleissä eroa hirveän paljon nykyisestä rahapolitiikkavetoisesta niin kuin, talouden ohjautuvuudesta, vaan tämä finanssipolitiikkavetoinen MMT-tyyppinen ohjautuvuus, niin se on vaan se eri peräsi, mutta se ei käytännössä merkkaa hirveän paljon, koska käytännössä mä luulen, että siinä käy sitten niin, että jos sä teet jotain tällaisia järisyttäviä 10 miljardin investointipaketteja, niin sä voit tehdä niitä muutama, kunnes inflaatio nostaa päätään, ja sitten sun täytyy niin kuin istua sormien päällä, niin kuin, kunnes talous saa niin kuin nämä pullonkaulat avattua. Ja siinä se kestää sitten 10-20 vuotta, ja kas kummaa, niin kuin se muistuttaa ihan samalla tavalla, niin kuin nämä ongelmat ei katoa mihinkään. Jotenkin tuntuu, että jos yksittäinen valtio, sanotaan vaikka Ruotsi, lähtisi ihan täysillä tähän MMT:hen mukaan ja alkaa sitä harrastaa, että koko ajan olisi niin kuin tallapohjassa. Niin, Ruotsilla on oma valuutta, niillä on oma valtionkonttori, niillä on oma keskuspankki, ne voisi lähteä tähän. Niin, kuuntele, että koko ajan tallapohjassa lähdettäisiin menemään tähän, niin siellä voisi olla semmoinen Ruotsin oma sisäinen inflaatiokierre, mikä olisi paljon kovempi kuin näissä muissa valtioissa. Ja se tarkoittaisi pitkässä juoksussa sitä, että okei, ne pystyisi ajaa täystyöllisyydellä mahdollisesti sitä maata eteenpäin, velkamäärä kasvaisi siellä ehkä, ja samalla sitten se Ruotsin kurssi, eli kruunu versus euro, kruunu versus taala, niin se varmaan heikkenisi, devalvoitus tässä koko aika. Kyllä. Ja sitten loppupeleissä voi miettiä, että onko tämä niin kuin lopputulos, mihin päästään vaikka 10, 15, 20 vuoden
kuluttua, niin oliko tämä nyt yhtään se parempi kuin mikään muukaan? Juuri näin. Et siinä on mahdollisesti tuhottu se maan talous, koska se talous ei välttämättä pysy tämmöisen kierteen mukana, että jos se on jatkuvasti kovempi inflaatio siellä maassa kuin kilpailevissa maissa, niin se sektorit pitää koko ajan sopeutua siihen. Siellä on jatkuva palkkakilpailu näistä ihmisistä. Kukaan ei oikein tiedä, mitä täällä tapahtuu. Niin se voi oikeasti ajaa seinään tämä. Tämä on ehkä sen verran tuore teoria vielä, että kukaan ei tiedä. 4 vuotta ikää. Niin. Että kukaan ei tiedä, 3-4 vuotta ikää. Pitäisikö mä nyt ehdottaa Carl Gustaville, että hän julistaisi tämmöisen Ruotsista ensimmäisen testilaboratorion ja siellä ruvettaisiin tätä sitten myllyttää. Kun ei me muuten Ruotsille pärjätä, niin ottakaa te MMT ja katsotaan, mitä sillä menee. Joo, siis sehän se ongelma on. Vedetään tämä niin kuin esimerkkinä ihan laitaa. Ruotsi 10-kertaistaa, ottaa niin kuin 10-kertaisen määrän lainaa, kuin mitä sillä on ylipäätänsä kruunoja olemassa tänään. Okei? Sitten se investoi niillä kruunalla, että hei, rakennetaan ydinvoimaa ja koulutusta ja sitä ja tätä ja ja niin kuin kohdistetaan ne rahat niin kuin tällaisiin tuleviin ikään kuin pullonkauloihin, että nyt kun tämä talouskasvu tästä lähtee liikenteeseen, niin investoidaan se sillä tavalla järkevästi, että ne niin kuin talouden sisällä olevat potentiaaliset pullonkaulat, niin sinne tulee niin kuin tekijöitä ja tulee virtaa ja laivaterminaaleja löytyy ja niin kuin siis näin, että ei synny mitään logistisia tai osaamis- tai niin kuin materiaalipullonkaulla mihinkään millään tavalla. Okei? Okay? Kyllähän siis niin kuin periaatteessa tähän näyttää ihan hyvältä, mutta kun sitä fyrkkaa on niin kuin ihan loputtomasti, niin se tarkoittaa sitä, että sen kruunun arvo dyykkaa. Siis niin kuin ei vähän, ei 5% eikä 10, vaan siis se lähtee niin kuin tällaiseen niin kuin periaatteessa lähenee nollaan. Ja kun se lähtee niin kuin dyykkaamaan, niin se tarkoittaa sitä, että kun Ruotsi ei ole kuitenkaan omavarainen valtio, niin se joutuu roudaa tavaraa niin kuin ulkomailta, palveluita ulkomailta. Ruotsalaiset, for God's sake, haluaa katsoa Netflixiä. Se joutuu maksaa niin kuin ulkomaille tuomistaan tavaroista, palveluista, asioista ylipäätään. Ja ruotsalaisten silmissä, ulkomaalaisten silmissä se hinta on koko ajan kaikista näistä Netflix, sähkö, tuontitavarat, muut on niin kuin vakaat. Ruotsalaisten silmistä niiden hinta niin kuin roketoi. Et niin kuin, niistä tulee niin kuin 1000-kertaisia tai 10 000-kertaisia tai 100 000-kertaisesti kalliimpia Ruotsin kruunoissa. Niin kyllähän se niin kuin tarkoittaa sitä, että kun sä saat tällaisen niin kuin ilmiön niin kuin liikenteeseen, niin sit sun täytyy vaan printtaa lisää sitä fyrkkaa. Ja lopuksi niin sä kannat siis, jos sä ennen vanha pystyt ostamaan sen yhden niin kuin hodarin sillä yhdellä setelillä, niin sitten jossain vaiheessa niin sä tarvitset niin kuin 50 rekkaa tuomaan sen setelimäärän sinne paikalliseen pressbyroohon ostaakseen sen yhden hodarin. Tai sitten niin kuin keskuspankki totta kai on piirtänyt tuollaisen niin kuin A4 kokoisen seteli, jossa on niin kuin 10 000 nollaa, ykkönen ja 10 000 nollaa ja sillä ostat. Nyt sä kyllä aika isolla pensselillä värität tätä tarinaa. No kyllä mä aika isolla pensselillä väritän tätä tarinaa, mutta mä yritän vaan olla mahdollisimman selkeä. Et siinä mielessä tällainen inflaatio ei ole leikin asia. Ja jos sä sitten tuossa tilanteessa haluat siis finanssipolitiikalla, eli kun se finanssipolitiikka just päätti, että hei, investoidaan kaikkea ihan helvetisti, että niin kuin talla pohjaa, hurlum hei, valtionkonttori saa keskuspankilta lisää kruunoja, niin meillähän on rahaa loputtomasti, inflaatio lähtee liikenteeseen, niin millä sä pysäytät ton finanssipolitiikalla? Sammuttamalla julkisen sektorin kokonaan, kun sekään ei auta. Eihän se auta, koska siis tuollahan on se raha jo liikenteessä. No, eikö siinä kirjassa ole kerrottu, että miten se sitten sammutetaan, että me on kahlattu sitä loppuun asti tätä MMT-teosta. Että ei, mutta siis siinähän se onkin. Että kukaan ei tiedä. Kukaan ei ole uskottavaa jarrua tuolle inflaatiolle. Jos sä otat nätisti, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, että jos sä ajatellaan, että niin kuin talous hyrrää sillä mukavasti 2% inflaatio ja kaikilla on suhteellisen hyviä, aloitat tällaisen MMT-filosofian, laitat sen niin kuin käytäntöön, alat ohjaa taloutta finanssipolitiikalla, niin sä voit tehdä 1 tai 2 vähän isomman investoinnin ja sitten yhtäkkiä se inflaatio niin kuin nostaa päätänsä. Mutta millä sä sitten pysäytät sen inflaation finanssipolitiikalla? Laittamalla ihmiset lamaan. Synnyttämällä keinotekoisen laman finanssipolitiikalla.
ei se muuta tätä, tätä endgamea millään tavalla. Siis se on vaan se, että sä vaihdat yhdestä peräsimestä toiseen, jossa se toinen peräsin kuulostaa kivemmalta, koska siinä ei tarvitse tehdä ikäviä juttuja ollenkaan, mutta se ei välttämättä ohjaudu yhtään se paremmin se talous senkään avulla. Raghu Rajania lainatakseni. Tässä tämä pointti tulee. Tämä on nyt ulkomaan kielellä, niin korvat höröllä. You can print money the same way as you can issue debt as long as people think you are good for it. At some point they stop thinking you are good for it. Eli sä voit painaa sitä rahaa niin kuin just siihen pisteeseen, kunnes se luottamus siihen rahaan menee. Ja sitten kun se luottamus siihen rahaan menee, niin se on sitten sayonara. Ja siis käytännössä sä sit alat käyttää oravanahkoja tai dollareita tai euroja tai jonkun muun niin kuin valuutan, jotain muuta valuuttaa, että se talous ei pysähdy kokonaan. Mutta siis niin kuin, se on niin kuin, siitä ei pääse niin kuin oikeastaan yhtään mihinkään. No tämän perusteella voidaanko me suositella karkustaville, että nyt kannattaisi ottaa MT käyttöön Ruotsissa? No meidän puolesta niin sehän olisi mielenkiintoista niin kuin saada osoittaa, että Rahapodissa taas kerran oltiin täysin oikeassa. Et siinä mielessä sehän olisi, niin kuin, voisihan mä niin kuin sillä tavalla sanoa Carl Gustaville, että tjena grabben, hur skulle det vara med lite MMT, vet jag? Mutta kyllä mun mielestä niin kuin näin hyvinä naapurina niin olisi niin kuin syytä sanoa, että det är inte sagt att det funkar, vet du. Onko toi disclaimer? Niin, että mä vähän ehkä niin päin, joo. Okei. Okay. Mutta siis niin kuin jos vedetään tämä niin kuin kuvio suppuun, niin pointti on se, rahapolitiikalla on tähän mennessä ohjattu talouden niin kuin virkeystilaa, kun talouden menee huonosti, korkoja lasketaan ja on myöskin käynnistetty tällaista määrällistä elvytystä, joka tarkoittaa siis sitä, että sieltä keskuspankki kirjoittaa itse omalle tililleen hirveän isolla ajan rahaa ja ostaa sitten markkinoilta pois sijoituskohteita, jotka tyypillisesti ovat eri valtioiden lainoja, niin että se ihmiskunnan aikaansaama varallisuus hakeutuu muihin sijoituskohteisiin, toisin sanoen investointeihin, uusiin paperikoneisiin tai akkutehtaisiin tai johonkin, jolla kasvatetaan talouden tuottavuutta. Tämä on tylppäkärkinen väline, mutta kuitenkin tämä on niin kuin, näin kun menee huonosti ja sitten kun menee hyvin, niin tietenkään ei niin kuin lopetetaan se määrällinen elvytys ja käännetään se tiukentamiseksi. Tavallisestihan sitä määrällistä elvytystä ei ole edes tehty, että ei voikaan tiukentaa sillä tavalla, että imaistaan rahaa pois markkinoilta, vaan ollaan hidastettu sitä talouden virkeystilaa sillä, että nostetaan korkoa, että nostetaan rahan hintaa. Näin. Tämä on niin kuin se niin kuin, etabloitunut establishment-tyyppinen niin kuin tapa ohjata talouden vireystilaa. Nyt sitten MMT sanoo, että finanssipolitiikalla ohjataan, koska sitä rahan arvo pitää olla 0 ja sitten vaan säädetään sitä vireystilaa sillä, että miten paljon fyrkkaa niin kuin laitetaan, investoidaan niin kuin teihin ja luotijuniin ja mitä ikinä. Ja sitten kun se inflaatio nostaa päätään, niin se on niin kuin se rajoitin, jolloin sitä investointitahtia pitäisi alkaa jarruttaa. Mä en vaan näe sitä, että millä finanssipoliittisella pehmeällä tavalla sä saat sen inflaation pysähtymään, jos se korko on edelleen 0. Et se on, niin kun, ja tässä on minun mielestäni tämän MMTn niin kun valuvika. Ja se tuntuu vähän, kun tätä niin kun lukenut, niin se tuntuu vähän siltä, että tässä on niin kun, sinänsä varmasti todella älykkäät ihmiset lyönyt päänsä yhteen miettinyt, että hei, meillä on tällainen tilanne, että keskuspankki on harrastanut määrällistä elvytystä viimeiset 10 vuotta ja korko on 0, että keksitään tähän joku teoria. Mutta tämän perusteella, tämän lyhyen oppimäärän perusteella, koska nyt on inflaatio, niin me ei vielä voida ottaa oikein missään maassa MMTtä käyttöön, mutta me seurataan tilannetta tosi tarkkaan, koska kyllähän tämä nyt on ihan kenen tahansa semmoinen märkä päiväuni, kun ei mitään rajoitteita, ei velkarajoitteita, ei muuta kuin valtio talla pohjassa, vaan painaa eteenpäin, niin kyllähän tämä nyt suurimmalle osalle kelpaisi. Kyllähän se kelpaisi, mutta toistetaan tämä asia vielä.
Vaikka sä olisit MMT-uskovainen, vaikka sulla on sellainen niin kuin olohuoneessa sellainen alttari, missä lukee MMT seinässä, niin huomatkaa nyt, että sen MMT:nkään mukaan, niin jos taloudessa on inflaatiota, niin se on niin kuin, silloin se tarkoittaa sitä, että ei voi harrastaa tätä MMTtä, tätä vastuutonta rahapolitiikkaa, finanssipolitiikkaa korjaan. Eli MMT:nkään mukaan, niin nyt ei ole niin kuin lisää kulutusvelan aika. Se vaan on niin, että niin kuin, sorry. Joo. Mikähän on sitten se täysin MMT:n vastakohta semmoinen, että mitä finanssipolitiikkaa ei ole, on vaan keskuspankki, joka säätelee valtiota sitten, että mitään itsenäistä finanssipolitiikkaa ei kukaan pysty harrastamaan, että keskuspankki on se, joka rulettaa. Niin, tai sitten joku Bitcoin-teoria, niin kuin, että sen kanssa on vaellettava ja ei ole kukaan ei ole yhtään mitään. Et onhan se hassua, että ihmiskunnan talous on syklistä. Että periaatteessa se niin kuin voisi kuvitella, että talouden ei tarvitsisi olla syklistä, mutta tavallaan niin kuin syystä tai toisesta niin talous oskiloi sillä tavalla, että se välillä nousee, välillä laskee ja välillä syntyy niin kuin ihraa ja sitten se menee niin kuin, on 7 runsasta vuotta ja 7 laihaa vuotta ja näin se vaan jatkuu hamaan tulevaisuuteen. Että ja sitten kun luova tuho niin kuin tuhoaa ne tehottomimmat jutut, niin sitten taas niin kuin ne paremmat aloitteet saa jalansijaa ja raha hakeutuu sinne ja sitten aletaan luomaan lisäarvoa ja sitten näistäkin tulee fätkättejä ja sitten ne alkaa tekemään tyhmiä juttuja, kaikennäköisiä eksessiä ja sitten tulee niin kuin, taas tullaan sieltä niin kuin talouden syklin huipulta tonttiin ja tällaiset sekoilut niin kuin pyyhitään pöydältä ja fiksut jutut taas jatkuu. Että tämähän on darwinistista niin kuin survival of the fittest oskilointia koko ajan. Tämä on osa ihmiskuntaa meidän DNAssa kirjaimellisesti, mutta myöskin taloudessa niin ihan selkeästi niin kuin elinehto sille, ettemme tuhlaa resursseja. Eli hei, vihreät ja vasemmistolaiset, huomatkaa, markkinatalous, oletetaan, että me saadaan kaikki hinnat survottua palveluiden ja tuotteiden, kaikki kustannukset mukaan palveluiden ja tuotteiden hintoihin, eli myöskin ympäristökustannukset, niin markkinatalous on se tehokkain tapa minimoida tuhlausta. Tämä on niin kuin siinä mielessä niin mun mielestä niin itsestäänselvää, että tämä ei ole edes mielipide. Kun sä sanot tuon luova tuho, niin jotenkin tuntuu, että onko semmoista kuin luova tuho enää olemassakaan. Että se on voinut hävitä tässä nollakorkomaailmassa, että semmoista enää tuu. Koska nykyään, kun tämmöinen pienikin kriisi on, niin sanotaan joka asiasta too big to fall. Eli mikä tahansa pikku nakkikiska on liian iso kaatuakseen sitten, että sitä tekohengitetään maailman tappiin, että tätä luovaa tuhoa ei voi edes tapahtua. Mutta vaikka tämä MMT sanoo, että tämä koron hinkkaus on ihan turhaa, niin tänään kun me nauhoitetaan tätä jaksoa, me nauhoitetaan tätä aamulla, me ei tiedetä mitä tästä tulee tapahtumaan, mutta tänään hinkataan korkoa. EKP on tänään taas lokakuun korkohinkkauksen tekemässä ja ennustukset on siitä, että se voi olla 75 beisaria ylöspäin koronnosto tai vain 50 beisaria ylöspäin koronnosto. Mutta nyt kun tässä on viimeisen kuukauden aikana ollut aika paljon spekulaatiota, nämä poliitikot, ne on mahdollisesti päässyt tänne keskuspankkiirien ihon alle, niin voisiko tässä nyt olla sitten, että vaikka 75 ehkä enemmän ennustetaan, niin siltikin Olli ja kumppanit, jotka on painamassa sitä nappia sit siellä, että koronnosto, mitä tänään tulee, niin voisiko sieltä tulla vaan se 50 beisaria? Mun mielestä jätetään tällainen cliffhangeri tähän näin, koska tämä on niinku se jännittävä juttu. Jos sieltä tulee 50 beisaria, niin se tarkoittaa, että poliitikot on päässyt uimaan keskuspankin liiveihin. Se on ihan selkeä merkki siitä. Tästä ollaan myöskin puhuttu Rahapodissa jo ajat sitten, mutta että ollaan puhuttu fiskaalisesta dominanssista, niin kuin, missä finanssipolitiikka ohjaa rahapolitiikkaa eikä toisinpäin. Joten tämä on niin kuin, tämä MMT ja koko tämä kuvio on hyvin paljon nyt tässä ajassa. Mutta jos mietitään sitä, että maailmantaloudessa ei ole koskaan harrastettu määrällistä elvytystä
niin kuin nyt, viimeiset 14 vuotta. Tähän on keksitty 3 vuotta sitten niin kuin uusi teoria, joka selittää, että miksi tämä on niin kuin ok. Niin kyllä tämä mun niin kuin mielestä niin kuin haiskahtaa megaluokan aivopierolta, että valitettavasti tässä voi käydä kyllä todella huonosti, todella monella. Kun loppupeleissä niin EKP nyt tekee tämmöisiä pieniä justerauksia, mutta jos oikeasti se haluaisi nyt tehdä, että se haluaisi tappaa se inflaatio sille, että tappaa sen inflaation, niin koron nosto ei olisi mitään 50 beisaria eli 0,5%, vaan se olisi 5%, joku 10-kertainen määrä. Sillä tavalla, että oikeasti nostettaisiin sitä lähelle sitä inflaatiota, niin. Että se olisi niin kuin tuntuva. Tai sen ohi. Niin. Itse asiassa niin kuin sen kuuluu olla. Siis niin kuin, muistakaa nyt se, että tyypillisesti niin riskitön 3 kuukauden Euribor-korko ylittää tyypillisesti sen inflaation, koska ja se logiikka on se, että rahalla on aika-arvoa, eli sun täytyy saada niin kuin reaalista korvausta siitä, että sä lainaat sitä rahaa. Ja näin ollen se normitilanne on se, että se 3 kuukauden Euribor-korko, niin se niin kuin ylittää inflaatio niin, että se, joka lainaa sitä 3 kuukauden Euriboria vastaan sitä rahaa, niin se saa jotain reaalituottoa itselleen. Et me ei todellakaan olla missään markkinataloustilanteessa tälläkään hetkellä. Että tämä on oikeastaan ihan tämmöistä niinku näytelmää ja sumuverhoa voisi melkein sanoa, että mitä tässä nyt oikeasti tapahtuu. Ja kyllä. Jotkut pikkuperustelut siihen perään, että minkä takia otettiin nyt 50 beisaria tai 75 beisaria tai jotain. Ja mahdollisesti loppuvuonna ehkä alkuvuonna tulee sitten seuraavia pikkukorotuksia vielä tässä, ennen kuin sitten huomataan, että apua, Eurooppa on nyt lamassa, että nyt toiseen suuntaan se elvytyskone käyntiin taas. Niin, ja ei voi, koska inflaatio on 20%. Tässä on tämä tilanne, tämä pahin mahdollinen, että joudutaan tähän kraateriin, missä inflaatio on 20, koska on pullonkaula edelleen, ja talous sakkaa, eli puhutaan stagflaatiosta, ja ei voi elvyttää, koska inflaatio. Että tässä me ollaan sitten niin kuin tällaisessa täydellisen myrskyn silmässä. Ja ajankohtaisista asioista huomioiden, niin eilen mielestäni, oliko se jossain perinteisessä mediassa, oli pitkä juttu uusien taloyhtiön lainoista. Niin, taloyhtiölainoista, joo. Taloyhtiölainoista, eli sä oot voinut ostaa niin kuin 150 tonnin kämpän 20 tonnilla omaa rahaa, joka sä oot voinut ottaa jostain Vippilandiasta tai parhaimmassa tapauksessa kuitenkin niin kuin Aspitililtä tai niin kuin sulla on ollut käteistä tai jotain. Mutta se ongelma on se, että se taloyhtiössä on 70 tai 85 tai 90% lainaa siinä itse taloyhtiössä. Ja sitten siinä on valitettavasti ollut mahdollisesti näin, että sulla on niin kuin se ekat 5 vuotta, niin sun ei edes tarvitse lyhentää sitä lainaa. Ja nyt näitä tällaisia esimerkkejä, ne on niin kuin muutaman vuoden vanhoja, ja huoli on siitä, että tässä tämän kuluvan vuoden aikana, puoli vuotta tästä vielä eteenpäin, niin kun tulee nämä korontarkistusajankohdat, niin näiden taloyhtiöiden lainahoitokulut räjähtää silmille. Niin, siellä saattaa olla taloyhtiöiden lainojen marginaalitkin saattaa olla kertaluokkaa korkeammat kuin vaikka... Niin, ei pelkästään viitekorko, vaan niin, marginaalitkin siihen päälle vielä. Niin, että se, jos on vaikka 12 kuukauden Euribor ja marginaalia vaikka yli prosenttia tai jotain tämmöistä. Joo, että jos sä oot perheellinen, niin mä niin kuin yritän juosta nopeammin pois alta. Että jos sä oot sinkku, niin ehkä sille ei niin paljon väliä, mutta jos sä oot perheellinen, niin oikeasti luen ne paperit läpi ja mieti, mitä tapahtuu, jos taloyhtiölaina, joka on siis omassa taloyhtiössä, jossa on yli 70%, niin mieti sitä, miten siinä käy, jos korko on yhtäkkiä 4% ja marginaali prosentin ja mitä se tarkoittaa sitten jyvitettynä sun kämppääs. Ja sä kuulit tämän Rahapodissa ja kukaan muuhan ei tätä tietenkään, kun Rahapodin kuulijat ymmärrä, niin juokse pois alta ennen kuin se koko korttitalo tulee alas sieltä. Ota lapset kainaloa ja lähde. Niin siinä vaiheessa, kun se koko kerrostalo on samaan aikaan myynnissä, niin sitten on vaikea saada mitään hintana. Niin ja siinähän oli myös puhetta siitä, että sähän joudut sitten vastaamaan naapureittes defaulteista. Eli kun taloyhtiön omistajat
ei pysty hoitaa sitä taloyhtiön lainaa, niin sitten ne, jotka jää niin kuin tavallaan taloyhtiöön, niin joutuu kantaa sitten yrittää kantaa niiden muidenkin osakkaiden korkokuluja. Ja näin ollen se taloyhtiö on konkurssissa. Että ei välttämättä ihan hyvä juttu. Ja siis se tarkoittaa taas sitä, että se rakennushan on sen taloyhtiön lainan vakuutena. Niin sitten se voi olla sellainen päivä, että joku pankin edustaja soittaa ovelle ja sanoo, että hei, että sori, että me omistetaan tämä rakennus, että vuokra on nyt sitten 5 000 kuussa ja take it or leave it. Ja se kaikki, se sun omaisuus, mitä sä olit laittanut siihen kiinni, niin sitä ei enää ole. Voi. Kyllä kaikki on tiedossa. Yksi juttu, mikä pisti kans silmään, me ollaan näistä sote-hommista puhuttu aikaisemminkin, niin Apotti. Eli HUS otti tämmöisen Apotti-järjestelmän käyttöön Jenkeistä ja ei mennä niihin taustoihin sitten, mutta aina kun tulee uutta tietoa, niin me voidaan aina sitä vähän nostaa tässä, niin ihan jäätävän kallis jenkkisysteemihän se on ja nyt kokonaiskustannukset on täällä HUSin alueella plus muutama muu pienempi alue tässä ympäristössä käyttää sitä Apotti, niin yli 800 miljoonaa jo kertynyt tästä Apotista. 800. Niin siis miettikää nyt oikeasti, että jotenkin tuntuu, että tässä on pakko olla 1 0 liikaa tässä kokonaiskulussa. Jos te mietitte siihen, että mihin näiden sote-alueiden tai sairaanhoitoalueiden rahat menee, niin tyhmiin päätöksiin. Esimerkkinä semmoinen, että nämä softa-investoinnit on vähän sama juttu kuin sanotaan vaikka McDonald's. Niillä on 1 pääkonttori Suomessa ja niillä olisi 22 tämmöistä toimipistettä ja jokaisen toimipisteeseen otettaisiin vähän eri softaa käyttöön ja sitten se ravintolan päällikkö siellä jotain grilliparametreja sorvailisi ja kaikki toimisi vähän niin kuin eri tavalla. Niin mitä järkeä siinä on? Kun Suomessa, jos on niin kuin 1 sairaanhoito, joka on jaettu 22 sote-alueeseen, niin pitäisi olla 1 sama halpa softa koko Suomessa käytössä, jotta siellä olisi reaaliaikainen tilanne siitä, että missä piiputtaa, missä homma toimii, minne pitää saada niin kuin resursseja, missä pitää tehostaa. Kaikki olisi että nyt jokainen oma sote-alue piipertää näiden omien systeemien kanssa ja pelkästään tämä HUSin alue, mikä käyttää tätä Apottia, niin 800 miljoonaa 10 vuoteen hukkaa tämmöiseen systeemiin. Ja suurin osahan saattaa jopa olla tästä, että oikeasti näistä lääkärit ja sairaanhoitajat, kun niin kyllästynyt työhönsä, on se, että kun tämä Apottikin on ihan surkea järjestelmä, se on saanut tosi huonot skoret siinä, miten käyttäjät on sitä reitannut, että pitäisi melkein lähettää Apotille tämä lasku, tämä 800 miljoonaa, että te olette vaikeuttanut meidän normaalia duunia täällä, eikä sillä tavalla, että sinne vaan rahaa vuotaa. Mutta nyt pitäisi olla joku fiksu päättäjä, joka viheltäisi tämän pelin poikki Suomessa, että kaikki Apotit ja kaikki vastaavat pois ja ne korvattaisiin yhdellä valtion omistamalla systeemillä, joka olisi se kaikkein toimivin. Ja tässä olisi niin kuin seuraavaksi 4 vuodeksi jollekin uudelle ministerille sitten kivasti hommia. Joo, tai sitten ei välttämättä edes yhdellä systeemillä, kokonaisratkaisusysteemillä, vaan vaikka sellaisella tilkkutäkillä, mutta jota kaikki käyttää. Niin, valtakunnallisella tilkkutäkillä. Niin, valtakunnallisella tilkkutäkillä, että kaikki käyttää sitä kokonaisratkaisua ja sitä hinkataan tästä hetkestä hammaan tulevaisuuteen, koska se on se realismi siitä asiasta. Mutta onhan se ihmeellistä niin kuin nykypäivänä, kun on niin kuin pomminvarmoja pilvipalveluita, niin miettii sitä, että 800, mieti sitä, että miten vaikeaa asiaa se Apotti tekee. Yrittääkö se keksiä niin kuin fissioenergiaa tai niin kuin laskeeko se jotain niin kuin, kvanttitietokoneen jotain säikeitä? Vai niin kuin mistä helkkarista on kyse, kun siihen uppoo 800 miljoonaa euroa? Ei, se pitää kirjaa siis meistä 5,5 miljoonasta ihmisestä. Meidän osoitetiedot, puhelinnumerot ja sitten sellaisen niin kuin muutaman rivin niin kuin MS-DOS-tyyppisellä fontilla kirjoitettu, että tuossa päivämäärä kävi täällä, todettiin tällainen juttu ja se on sellaista hebreaa. Tosi tiivis tekstiboksi, joka käynnistää, että mitä on tehty. Tämä on niin kuin se, mitä se Apotti tekee.
miten helkkarissa se voi maksaa 800 miljoonaa? Et sähän voit survoa sen pilvipalveluun ja kaikki voi loggautua siihen kiinni. Siellä pilvipalvelullakin on niin kuin pomminvarmat rajapinnat, että se voi vaikka liittää senkin kaikkiin maailmassa oleviin erinäisiin niin kuin aiheeseen liittyviin järjestelmiin. Niin kuin, siis oikeasti se hehtaarilukema on, niin kuin, siis se on ihan jäätävä. No mutta tämä on esimerkki siitä, kun on hyvä myyjä ja dorka ostaja, niin tämä on lopputulos. Sinä sen sanoit. Mutta hei, nyt te olette saanut rautaisannoksen MMTstä, te olette kuullut tarinoita. Me ollaan vähän ristelty sivupolulla, mutta ehkä tämä iso kuva selväksi. Joo, toivottavasti ainakin niin. Ellei tullut, pistäkää Savunkatkusta palautetta. Raapodi@nunnet.fi ja savumerkit ja #rahapodia, kommentoitte tubeja, ihan mitä vaan, mutta voitte te vaikka sanoa, että onko se nyt se Ruotsi ja Karkustavi, joka pitää eka se MNT ottaa käyttöön, vai pitäisikö meidän yrittää täällä Suomessa olla se testilaboratorio? Moi moi. Moi moi.